Niin, arvoisat valtuutetut, viranhaltijat, lehdistö muut läsnäolijat. Tervetuloa tämän valtuustokauden viimeisen Ilmajoen kunnanvaltuuston kokoukseen. Suruviesti tuli meille jälleen pari viikkoa sitten ja aloitan tämän kokouksen hiljaisella hetkellä Antti Alkon muiston kunnioittain. Antti oli valtuustossa lähes 8 kautta vuodesta 1985 lähtien ja kunnan hallituksessakin 5 vuotta siinä ja nyt pidetään hiljainen. Kiitos. Niin, kuten totesin, niin tosiaan tämän valtuustokauden viimeinen kokous ja sillä näyttää takapenkillä olevan muutama uusikin tuleva valtuutettu. Tervetuloa tutustumaan toimintaan ja kevät pikkuhiljaa koittaa, kai se sieltä tuloo. Puolivälisviikkoa vähän sataa, jos sitten lämpee, niin eiköhän sitä vehreyttä saada sitten taas Ilmajoellekin. Pikkuisen se nyt on. En mä tiedä, onko se myöhäistä, on varmaan normaali kevään aika, tässä on vain totuttu muutamana vuonna niin varhaaseen, mutta näillä sanoin kokous on avattu ja Seija käy läpi paikalla oli. Haapala Jussi. Paikalla. Haapoja Mervi on ilmoittanut esteen yksityisasia Kuritka Heli. Paikalla. Haavisto Veli on ilmoittanut työesteen. Kutsuttu Björk Kristel on ilmoittanut työesteen. Kutsuttuna Mänty Liikka. Paikalla. Edesmenneen Antti Alhon tilalle valtuutetuksi ensimmäinen varavaltuutettu kutsuttu Hahtola Aulis on ilmoittanut yksityisasia esteen kutsuttuna Jokilehto Jari. Paikalla. Hautala Salme. Paikalla. Kananoja Reetta. Paikalla. Kankaanpää Timo. Paikalla. Koivuloma Matti. Hyvä. Koivumäki Sinikka. Paikalla. Koskela Markku. Kyllä. Koskimies Heikki. Täällä paikalla. Kuivamäki Vappu. Tuula Heikki. Paikalla. Lahti Risto on ilmoittanut työesteen kutsuttuna Peltonen Leeni. Huhtala Pentti. Paikalla. Mannersuo Martti. Paikalla. Mäenpää Juha. Paikalla. Niemistö Esa on ilmoittanut matkaesteen kutsuttu Köyhkä Matti on ilmoittanut matkaesteen kutsuttuna Akkanen Hannu. Paikalla. Ojaluoma Simo. Paikalla. Pentilä Pasi on ilmoittanut työesteen ja kokoomuksen varavaltuutetut loppuivat. Ei ole kutsuttu ketään. Perälä Kirsi. Paikalla. Petäjävirta Irma. Paikalla. Ranta Tuula on ilmoittanut yksityisasia esteen Lahti Tapani. Paikalla. Ranto Ahti. Paikalla. Raumani Juho on ilmoittanut matkaesteen kutsuttuna Lähdesmäki Juhana. Paikalla. Reinilä Johanna. Paikalla. Renkola Jari. Paikalla. Siltala Jouko. Paikalla. Siltaloppi Hannu. Paikalla. Talvitie Matti. On. Tuomikoski Timo. Täällä. Tuuri Timo. Paikalla. Viitamäki Raija. Ylisaukko ja Matti. Paikalla. Oulanen Antti. Paikalla. Eli näin paikalla on 34 valtuutettua tai varavaltuutettua, joten todetaan kokous lailliseksi ja päätös valtaiseksi. Keskustelu alkaa, jos päättyy ja näin todettu. Sitten pykälä 29 valitaan pöytäkirjan tarkastajat.
Aakkosjärjestyksen mukaan vuoro Ahti Ranto ja Johanna Reinilä. Keskustelu alkaa. Johanna. Puheenjohtaja Esteri ja pykälässä 32. Kuten myös. Valitaanko seuraava? Rentola Jari ja Siltala Jouko. No niin, onko Siltala Jouko, Renkola Jari esteellisyyksiä pykäliin? Ei. Keskustelu auki. Päättyy, valittu Siltala ja Renkola. Sitten pykälä 30. Ilmajoen kuntastrategia vuosiksi 2017-2020 ja kunnanjohtaja alustaa tästä strategiasta, joka siellä on liitteellä. Hyvä puheenjohtaja, tämä on siinä mielessä tärkeä asiakirja, että tämä nyt sitoo tulevan valtuustokauden rahan käyttöä, eli euroista on loppuviimeksi kysymys. Tämä asiakirja on valmistunut tuossa luottamushenkilöistä kootussa ohjaustyöryhmässä ja kunnan johtoryhmässä ja myös kunnan hallituksesta käsitellään. Tämä on myöskin lausuntoja pyydetty hallintokunnilta ja myöskin kuntalaiset ovat saaneet tähän lausua mielipiteensä. Tämä on vinkki ja niitä on pyritty sitten huomioimaan tavalla tai toisella. Paketti on joidenkin mielestä liian pitkä, joidenkin mielestä liian lyhyt. Itse sanoisin, että sopivan mittainen, äärettömän tiivis ja hyvin ilmojen kuntaa ohjaava asiakirja. Muutama, jotta sen lukeneet varmasti, mutta muutaman semmoisen ydinkohdan, mitä haluaisin tässä, että nostan esiin ja painotan. Tämä meidän lähtökohta, tästä lähdemme, niin täällä puhutaan me-hengestä. Se on vaan niin, että meistä me-henkiä on löytynyt. Esimerkiksi kun kuntaliitosasioita pohdittiin, niin meiltä löytyi se Ilmajoki henki. Edelleen kun tehtiin paras lain mukaista ratkaisua terveydenhuollon järjestämisen suhteen, niin meistä tästä salista löytyy se me-henki. Ja mä toivon, että jatkossakin seuraavat valtuustokausista siinä tulee isoja asioita eteen. Muun muassa tämä paljon puhuttu sote-uudistus todennäköisesti jossakin muodossa. Mä toivon, että se me-henki löytyy jälleen. Se on sellainen resurssi, joka on enemmän kuin ihmisiä, se on enemmän kuin rahaa. Jos sitä ei ole, niin ei tästä kunnasta kauan tarvitse puhua, että on pilkottu tai pirstottu tai sitten se on liitetty jonnekin suuntaan. Se ei paljon maksa, se ei maksa rahaa se mehenki. Se on vaikea saavuttaa, vaikea ylläpitää. Mutta mä toivon, että se henki on, pidetään sitä yllä ja sillä päästään vaikeidenkin päätösten läpi. No, sitten seuraava kohta, jota siinä haluan painottaa. Täällä on tehty nelikenttäanalyysiä Ilmajoen kunnasta. Ilmajoen vahvuudet, heikkoudet, ulkoiset mahdollisuudet, ulkoiset uhat. Meidän vahvuus, oikeastaan palaan tähän me-henkeen, eli Ilmajoen kunnalla on, meidän elinvoima kumpuaa vahvasta kotiseutuidentiteetistä ja ylpeydestä. Ja ilmoittisista juurista. Tämä on meidän ääretön vahvuus. Se on ollut sitä ja se tulee olemaan jatkossa. Sen jatkeena ja rinnalla kulkee tämä väestön kasvu. Meillä on hyvin tasapainoinen ikärakenne. Syntyvyys on korkea ja muuttovoitto meille päin. Huoltosuhde on hyvä. Nämä on ne kaksi suurinta vahvuutta. Siinä on vahvuuksia toki paljon muitakin, mutta että tuossa on ne oleelliset vahvuudet. Sitten meidän heikkoudet. Me puhutaan paljon kunnan velanotosta, velankantokyvystä. Me tiedetään, mitkä velkaa on otettu, mitkä velkaa ehkä joudutaan jatkossakin ottaa. Toivottavasti vähemmän kuin takavuosina. Isot investoinnit on tehty, mutta investoinneista on tullut velkaa. Se on toisaalta, velka on mahdollistanut nämä investoinnit, se on antanut mahdollisuuden kehittää kuntaa, mutta nyt se on myöskin tulevat vuodet on niitä vuosia, jolloin maksetaan velkaa takaisin. Ja kuinka velasta suoriudutaan, niin se on sitten oma haasteensa, mutta se on haaste sen ohella, että meillä on alhainen työpaikkaomavaraisuus. Nämä kaksi heikkoutta sieltä
nostan ylös. Ulkoisiin mahdollisuuksiin, ulkoisiin uhkiin tärkeitä, mutta se, että ehkä nuo edellä mainitut on tässä kohtaa, niin tältä paikalta haluan niitä paikkaa. Mihinkä tämä kiteytyy, niin siellä on nämä, mä korostan, että älkää unohtako sitä, että puhutaan seuraavasta 4 vuodesta. Ei puhuta 10 vuodesta välttämättä 15 vuotta, eikä vuodestakaan, vaan puhutaan 4-vuotiskaudesta. Tänne on seuloutunut 4 tämmöistä kunnan kehittämisen painopistealaa, eli elinvoima, palvelut ja yhdyskuntarakenne. Elinvoimasta, jos jotakin ottaa esiin, tähän on päivitetty tuolla jatkossa sitten toimenpiteeksi asti auki, mutta niin isona kuviona niin tämä kuntakeskuksen elinvoiman vahvistaminen eri tavoin, niin se on varmaan meillä se lähivuosien kriittinen piste. Miten se onnistutaan? Meillä on tavattoman hyvä alku nyt tuossa, kun ajellaan Siltaladista sisään, niin kun katselee ympärillensä, niin voi todeta, että hyvä alku meillä on. Siinä ei ole tapahtunut oikein viimeiseen 10 vuoteen paljoakaan, nyt alkaa tapahtumaan. Se on kohteena tärkeä. Edelleen vahvistetaan tätä väkiluvun kasvua ja kuntalaisten osallisuuden muotoja, miten saadaan uudella tavalla kuntalaiset mukaan tähän kunnan toimintaan. Ei riitä se, että kun on kunnallisvaalit, niin me touhutaan tuolla vaalien aikana kovasti ja onkutellaan äänestäjiä, vaan miten pidetään tässä vaalien välissäkin ihmiset kuulolla, saadaan palautetta ja kuntalaiset voi antaa meille palautetta, ohjata meitä, virkamiehiä ohjata teitä valtuutettuja. Se on tämmöinen uusi asia, mikä tämä uusi kuntalaki velvoittaa osallistamaan ihmisiä entistä eri tavalla. Meillä on hyvät lähtökohdat, meillä on paljon yhdistystoimintaa, seuratoimintaa, niin edespäin. Ihmisten valmius tämmöiseen osallisuuteen on erilainen ja paremmalla tolalla kuin monessa muussa kunnassa Suomessa. Mutta se korostuu nyt tässä elinvoimassa. Sitten palveluiden kohdasta jonkun asian ottaa esiin, niin kuinka nämä sote-palvelut jatkossa menee, niin kyllä meillä sinne iso edunvalvontatyö on niin, että sanotaan nyt karkeasti ottaen, että nämä nykyiset sosiaali- ja terveyspalvelut ilman kunnan rajojen sisäpuolella ja kuntalaiset voivat saada sen palvelun kunnan sisältä, niin tämähän on se edunvalvontatyö meillä. Totta kai on asioita, mitkä pitää keskittää ja kannattaa keskittää. Pääpiirtein tämä linja, että tämä edunvalvonta nyt on palvelujen kohdalla niin on yksi tärkeä asia. Ja siinä on tietysti vastuutahot on niin on siinä muitakin kohtia, mutta tässä yhteydessä Suomi nostaisin. Yhdyskuntarakenne. Ilman kunta on haastava siinä mielessä, että tuolla kaavoituksessa ja maankäytön suunnittelussa niin pitää yhteensovittaa hyvinkin taitavasti asumista ja maatalous, kotieläinpuolen tuotantorakenteita ja rakennuksia. Palveluala kasvaa meillä, yritystoimintaa, teollisuutta, sekin kasvaa. Merkkiä niiden kasvuun on olemassa. Kuinka nämä yhteensovitetaan, niin se on valtava haaste. Ja täytyy sanoa, että tässä on Sippulan Kaisa, onko se Kaisa paikka? Sä oot onnistunut tässä tehtävässä niin kyllä kiitettävästi ja siitä tunnustusta on tullut muualtakin. Tämä pääkaupunkiseutu, se on sen hoitanut hienosti ja tästä mennään eteenpäin, mutta siinä ei auta niin päästään sellaista tilannetta vastakkain, että Ahonkylän asukkaat alkaa taistelemaan jotakin kotieläintuotantolain laajentumishanketta vastaan. Se tilanne ei saa päästä siihen. Muitakin esimerkkejä löytyy, mutta näitä on vältytty ja tämä on jatkossa erityisen tärkeää. Sitten tämä kukin ymmärtää keskustalla, kunnan keskustalla vähän ehkä eri asiaa, mutta tässä tämä strategia lähtee siitä, että me ymmärretään aika laajaa ympyrää, kun puhutaan kunnan keskustasta. Niin tämä on alueen tiivistämisestä on kysymys ja voidaan puhua ja voidaan ajatella, että joskus siihen mahtuisi muutama nätti kerrostalokin. Mutta kyllä se tuntuu, että kun puhutaan kerrostalosta tai on tehty jotakin ennakkomarkkinointia kerrostalon asumiseen liittyen, niin ei ilmeisesti siihen oikein valmiita ole.
paritalo, rivitalo kiinnostaa, ehkä 2 kerrokseen kiinnostaa, mutta olisipa se hiukan eri näköinen tuo keskusta, kun siinä on muutama kerrostalo. Vertaan esimerkiksi Lapua, kun sinne menette, niin siinä on se 10 kerrostaloa, mutta se ei vaan tarvitse olla. Hyvä tai huono, mutta niin kuin, sitä rakennetta vaan lähdetään tiivistämään. Mitäs muuta siitä sitten ottaa? Tuolla on sitten ihan käytännön, että mitä nämä tarkoittaa nämä painopisteiden eteenpäin vienti. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Täällä on kerrottu elinvoimakohdon tavoite esimerkiksi, ja sitten on kerrottu, mitä on toimenpiteet, mitä tehdään, miten niitä mitataan ja ketkä ovat valmistelun vastuussa niistä toimenpiteistä. Tämä on harvinaisen selvät pelisäännöt täällä. Jollakin on vastuu tiettyjen toimenpiteiden valmistelusta. Ja siellä on olemassa mittarit, mitä valtuusto sitten viime kädessä vahtii, että onko näin tehty ja mitkä ollaan päästä. Puheenjohtaja, tässä tämä niin tiettyinä nostoina, mutta sitten tämä rakenne ja sen merkitys niin lyhyesti kuvattuna näin. Kiitoksia. Ja täällähän meillä on ehdotuksena, että kunnanvaltuusto hyväksyy hallituksen esityksen eli tämän strategian vuosiksi 2007-2020 ja keskustellaan Talavitien Matilla ensimmäinen puhe. Joo, tämä on sellainen satukirja. Näitä on ollut 24 vuoden aikana, mun valtuustoaikana. Jotka havehtuu tuonne ja pölyttyy, ne unohtuu. Tämäkin taas tulee olemaan niitä, jotka unohtuu. Vaikka hienosti kunnanjohtaja yrittää sanoa, että tätä muistetaan. Kyllä se unohtuu aika pian. Pitkälle kokemuksella sanotaan. Ja tässä on niin paljon, toistetaan samoja asioita sivutolkulla. Se on vähän niin kuin hakavaksi joskus, kun sanoo, että kopiokoneesta ei ikinä olisi saanut keksiä. Meillä on liian paljon turhia sivuja. Tässä on taas niitä kopiokoneen turhia sivuja ja tietokoneen. Ja kuka tämän on oikein todellisuudessa laatinut? Oliko se joku konsulttifirma? Ja kuinka paljon tämä tuli maksamaan taas? Se olisi justiin sama ollut, kun olisi otettu 3-vuotissuunnitelmasta ja muutettu se 5-vuotissuunnitelmaksi. Ja siitä laitettu ne tosiaan sieltä, mitä on. Aina tosiaan marraskuulla ja joulukuulla niitä vaaditaan sellaisia suunnitelmia. Niin ne olisi siitä muutettu, niin olisi tullut paljon halvemmaksi kunnalle ja paljon selvempi. Tämä on nyt sellaista liidon laatua. Mutta kyllä mä tämän hyväksyn, nyt turha sitä enää uusiksi laittaa. Kiitoksia. Sitten Juha Mäenpää. Arvoisa puheenjohtaja, kunnanjohtaja puhui siinä mehengestä ja vaalien väleistä ja tämä mehenki, niin siihen mehenkeen liittyy myös se, että kunnanjohtaja ei soittele juovuksissa valtuutetuille ja hauku niitä. Toivon, että seuraava valtuusto osaa ottaa oppia jo heti aikaisemmin tämmöisestä asiasta. Sitten tuossa vaalien väleissä, nyt puhuttiin kuntavaalien lupauksista ja muista, niin sama koskee eduskuntavaalien väliä, ettei silloin tarvitse virkamiehen yrittää kirittää ihan täysillä valheilla muita ehdokkaita, jotka sattuvat olla eduskuntavaaleissa ehdokkaana. Sitten täällä oli yksi sellainen hyvä asia, tai itse asiassa täällä mainittiin tämä. Täällä sanotaan, että päätöksenteon matala valituskynnys synnyttää toisinaan hitautta ja epävarmuutta. Käsittääkseni semmoista päätöksistä, jotka on tehty hienosti ja lakien mukaan, niin niistä ei tarvitse kenenkään valittaa. Sehän on ihan päivänselvä asia. Sitten täällä jossakin mainittiin näin sitoudumme ja näistä syntyy elinvoimaisempi Ilmajoki. Täällä sanotaan, että työntekijöiden osaamisen ja hyvinvoinnin kehittäminen, niin tähän minä yhdyn täysin, että virkamiesten osaamista kyllä kannattaa kehittää aika paljon, että he oppivat vastaamaan
kirjallisiin kysymyksiin ja jos joku valtuutettu tekee kirjallisen kysymyksen kunnanhallitukselle, niin se asia viedään sinne kunnanhallitukselle niin kuin vakiintuneiden käytäntöjen mukaan muissakin kunnissa tehdään. Ja samalla lailla, että jos joku tekee sinne tietopyynnön, niin siihen kuuluu vastata eikä jättää sitä käsittelemään. Kiitoksia. Kiitos. Sitten Reetta Kananen. Kiitos puheenjohtaja. Tämä on voittopuolisesti erittäin hyvä strategia ja tässä on tällaista pressiä ja nuorikasta ilmettä, että ei ole kirjoitettu pitkää litaniaa pökköä, vaan tässä on näiden kuvien ja erilaisten ilmiöiden tai mitä ne nyt ovatkaan, niin kautta esitetty tärkeitäkin asioita. Mutta se, mitä mä tästä visuaalisesta ilmeistä sanoisin jälleen kerran, myös kunnanhallituksessa sanoin, että kun tämä on näin musta, että en mä halua, että Ilmajoen tulevaisuus on näin hyvin musta, että jos tätä visuaalista ilmettä saisi vähän vielä positiiviseksi, se ei varmaan ole vaikea. Ja sitten jotain näistä asiakysymyksistä, niin parasta tässä strategiassa on tämä osallisuuden nostaminen täällä aika korkeankin rooliin. Täällä on korostettu asukasraateja ja asiakaskyselyjä ja avoimia palautekanavia, niin se on hieno asia ja niitä sitten myös toteutetaan. No sitten yksi puute, jonka täältä sitten löysin, koska hoidan ikääntyneiden asioita, niin täällä ei kovin paljon ikääntyneistä, että painopiste 2 palveluissa on lasten, nuorten ja perheiden palvelut ovat maakunnan parhaat, mutta kyllä mä lisäisin sinne, että ikääntyneille rakennetaan laadukkaita ja esteettömiä senioriasuntoja tulevaisuudessa. Kiitoksia. Sinikka Koivu. Herra puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut ja yleisö, oli mukana tässä strategian ohjausryhmässä ja siinä alkuvaiheessa panin ilolla merkille, että tässä valmistelussa jo onnistuttiin kuntalaisten osallistamisessa. Muistelen, että syys-lokakuussa olleeseen kyselyyn saatiin todella hyvin vastauksia, mikä yllätti tätä prosessia vetäneen konsulttitoimistonkin, että kuntalaiset olivat niin kiinnostuneita ja antoivat palautetta. Myös sinne luonnosvaiheessa palautetta tuli tokikin vähemmän, mutta arvokasta ja uskon, että niissä on tärkeitä asioita, joita kannattaa hallintokunnittain vielä lukea, kun toimeenpanosuunnitelmia aletaan koota. Muun muassa tästä senioriasumisesta ja esteettömyydestä siellä nostettiin esiin. Mutta muutamia asioita nostaisin esille, jotka jatkotyöskentelyssä kannattaa mielestäni huomioida. Siellä puhutaan edellytysten luomisesta kuntalaisten omaehtoiselle tekemiselle ja hyvinvoinnille, ja se on erityisen tärkeää uudistuvassa kunnan roolissa, kun mietitään, että meillekin tulee uusia asukkaita ja monenlaista osaamista on kuntalaisilla, sitä kannattaa hyödyntää. Kuntalaisilla on selkeästi halu tehdä hyvää toisille ja kunta voi omalta osaltaan tukea sitä, että esimerkiksi vapaaehtoistyön tekeminen on helppoa ja siihen lähteminen on helppoa. Ja tarkoitan tässä aivan jotakin muuta tukea kuin rahallista toiminta-avustusta, toiminnallista tukea. No, yksi toinen asia, mikä siellä mainitaan niissä mahdollisuuksissa, mutta ehkä jäänyt siitä strategiassa vähemmälle huomiolla, on kansainvälistys. Sen osuus jää melko pieneksi, mutta sen merkitys kunnan menestymiselle on kuitenkin tärkeää. Se kannattaa huomioida jatkosuunnitelmassa, erityisesti varmastikin sivistys- ja elinkeinopuolella on sellaisia konkreettisia toimia, joilla sitä voidaan edistää. No, siellä kunnan markkinointi- ja viestintästrategian vastuuvalmistelijoissa pistin merkillä, että oli liuta viranhaltijavalmistelijoita. Että siinä kannattaa pitää huolta siitä, että joku johtaa sitä verkostoa ja taisi siellä hallintosäännössä olla jonkun vastuulle se laitettukin, mutta ettei käy niin, että sitä ei kukaan valmistele, koska nämä viestintäasiat on tosi tärkeitä ja niihin on panostettu ja niihin pitää jatkossakin kunnassa panostaa. Ihan yksittäisenä asiana
sitten mietti kanssa, että mikä aika vähälle jää sitten kanssa niin kuin siellä toimenpidepuolella, niin on tämä meidän kunnan merkittävä maatalous ja ehdottaisinkin sinne yhdeksi sinne elinvoimamittariksi maatilojen investointeja. Yhteistyö, kolmas sektori, tai paremminkin puhuisin yhdistyksistä, se kolmas sektori on sellainen vähän epämääräinen käsite. Yksityisen palvelut ja osallisuus nousee monissa kohdin esiin, mutta miten nämä asiat arjessa realisoituvat jää uusien päättäjien ja erityisesti viranhaltijoiden vastuulle. Toivon, että strategiapaperi kuluu heidän käsissään ja saa lipailua. Kiitoksia. Sitten Timo Tuuri. Kiitos puheenjohtaja. Erittäin hyvä strategiapaperi. Kiitos vaan tekijöille. On ollut kiva tätä lukea. Varsinkin tuo osallisuus, minkä Reetta otti puheeksi, niin on tärkeää, mutta myöskin tuo tässä painopistesivulla tulee kuntalaiset tuo avoin keskustelu ja yhteistyö, niin sitä toivoisin vielä enemmän niin kuin korostettavan, että yhteistyö erilaisten kolmannen sektorin yhdistysten kanssa ja yritysten kanssa, siellä voi löytyä sellaista osaamista, jota kunta voi hyödyntää ja erilaisia foorumeja. Esimerkiksi tuolla elinkeinopuolella, mitä Rami vetää, niin siellä on huomannut, kuinka otetaan ne yritykset mukaan siihen elinkeinotoimen työskentelyyn, niin se on niin kuin vaikuttanut tosi hyvältä, että siellä niin kuin kaikki saa heittää ideoita ja testata Ramin ajatuksia, että se on ollut toimiva. Ja ehkä johonkin muuskin, esimerkiksi sote. Itse kun luotsaan tuommoista hyvinvointipalveluyritystä, niin tulee mieleen, että kun nyt joutuu paljon katsoa sinne 5 vuoden päähän ja suunnitella asioita, että mitähän voisi olla semmoisia, mitä ihmiset tarvitsevat, semmoisia palveluita, niin sitä keskustelua voisi sitten kunnankin laskella. Mutta siellä oli palvelusivulla yksi pieni kohta, jonka ehkä haluaisin sen yrityksen mukaan. Siellä oli toi vetovoimaiset kulttuuriliikunta ja vapaa-aikapalvelut, niin siellä oli viimeisenä tuo toimenpiteenä, tuo lisätään yhdistystä ja kunnan kanssa tehtävää yhteistyötä, niin siellä voisi olla yritykset, että tämä hyvinvointi, kun kasvaa meidän tulevaisuuden kunnan tehtäväkentässä, niin siellä onko sitten sopira tai liikuntaa, ylipäätänsä sen hyvinvointia, niin siellä saisi olla niin kuin hyvin monitahoinen osaamispohja. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Hannu Akkanen. Kiitos puheenjohtaja. Tässä kun puheenjohtaja otti puheeksi tämän hengen, niin oli oikein hyvä veto siihen. Kannattaa kyllä panostaa. Ja mä katsoin tätä nelikenttää, mistä oli puhe, niin nämä nyt on niin itsestäänselvyyksiä nämä asiat, että jos tähän on tarvittu Helsingistä tai jostakin Etelä-Suomesta konsultti ja sitten vielä täältä terävä pää miettimään näitä asioita, että toimimme asukaslähtöisesti, niin sehän nyt on niin kuin, pitäisi olla ihan päivänselvää ja muutenkin, että kunta on kuntalaisia varten eikä toisinpäin. Ja täällä lukee, että toimimme avoimesti keskustella ja yhteistyössä. No, avoimuus ja yhteistyö, niin pelaasin tähän kunnanjohtajan mehenkeen, niin kyllä varmasti parantamisen varaa yhdellä, jos toisella olisi. Ja mä en tiedä, minkälaista tämä avoimuus on. Näinpä tuossa puhuin tästä puhelinkäyttäytymisestä. Mä oon koittanut viimeisen kuukauden aikana 11 kertaa soittaa hallintojohtajalle, niin ei ole kertaakaan laskenut puhelimeen. Ja 3 kertaa mä oon jättänyt sen alakertaan soittopyynnön, niin ei ole kertaakaan kyllä soittanut takaisin. Mä en tiedä, minkälaista tämä yhteistyö on sitten ja avoimuus. Mitenkä näitä asioita pitäisi hoitaa. Sitten mä oon koittanut myös sähköpostilla asioida, mutta ei ole mihinkään tullut vastaan. Tämä on hieno paperi kyllä, mutta käytännössä tämä ei taida toimia. Toimimme tuloksekkaasti, tehokkaasti ja taloudellisesti. Nämä on ihan itsestään selviä. Kyllä
tätä varmasti kannattaa kunnan virkamiesten lukea ja miettiä omalta kohdalta, että toimiiko he näin vai onko nämä vain kauniita sanoja paperilla. Kiitos. Kiitoksia. Markku Koska. Niin, arvoisa puheenjohtaja. Tämä ei ole sellainen paperi, joka pölyttyy hyllyssä, eikä varmaan olekaan. On ollut hyviä puheenvuoroja osaltansa. Ja aina sanotaan, että tällainen paperi, niin mitä konkretiaa siellä on. Täällä on meidän kohdalla täällä maan hankinnasta ja suunnittelusta ja kunnallistekniikasta siihen panostetaan. Me tiedämme Itäinen alue ja Ahonkylä. Ja täällä on konkreettisesti, että panostetaan Koskenkorvan alueen koululäheisten tonttien markkinointiin. Ja varmasti tarkoittanee sitä, että myös sitä valtionpuiston tonttia otetaan käyttöön. Sitä mä uskoisin, että täytyy tarkoittaa, vaikka se on tähän kirjoitettu, tätä täytyy tarkoittaa mahdollisimman nopeasti. Ja nimenomaan sinne pitäisi saada sitä tai vetovoimaisuutta hinnalla millä hyvänsä, mutta niin, että johon on koulut ja palvelut. Niin, se mun mielestä niin tässä on. Mutta tässä tai konkretiaakin, vaikka tietenkin tässä on vähän sellaista yli hilseen menevääkin, mutta ei kovin paljon. Kiitos. Kiitoksia. On vielä strategia. Ellei keskustelu päättyy ja keskustelun aikana sinne esitettiin useampiakin lisäyksiä vähän sinne ja tänne. Haittaako valtuustoa ne lisätähän kaikki, sehän ei tule muuttamaan tätä strategiaa kuitenkaan. Ja nyt sitten kun tämä hyväksytään, niin tästä päivästä eteenpäin, niin se sitten sitoo tulevaa valtuustoa ja vielä 2 viikkoa tätä nykyistäkin, vaikka paljon meillä tässä on aikaa ja tietysti viranhaltijoilta. Lisätään muutama esitys sinne, mitä tuli Reetan, Sinikan ja Tuurin Timon osalta, niin ne kyllä edesauttaa sen varsinkin se 3. sektorin mukaan ottaminen. Niin yhteistyöllä tätä kuntaa viedään eteenpäin siinäkin mielessä. Käykö tämä? Hyvä. Hyväksytty. Sitten pykälä 31. Vuoden 2016 talousarviomuutokset. Eli viime vuodesta kyse siellä tulojen vähennystä 450 000, vähän reiluun menojen lisäyksiä, reipas pari miljoonaa, eli nettomenojen lisäystä 1,72 miljoonaa. Näillä edellä esitettyjen muutosten jälkeen kunnan viime vuoden tulos jää ylijäämäiseksi 1,2 miljoonaa. Ja siinä on esityksenä muutamia esityksiä ja tästä keskustelua Patti Koivuluo. No, kiitos puheenjohtaja. Joo, tässä on tosiaan todetaan näitä yrityksiä. Esittelytekstissä todetaan sellainenkin asia, että talousarviomuutokset on pyrittävä tekemään talousarviovuoden aikana. Tietysti ne tavallaan ne muutokset tulo käytön myötä ja nyt tällä kertaa tässä kohdassa sitten hyväksytään. Tässä on tätä luettelua ja täällä on lukoo sitten näissä kunnan omiskohteissa aina selvitysliitteenä ja selvityksistähän käy ilmi, että menojen yritykset, jos niitä tulee, niin kyllä ne yleensä niin tarpeellisia on ollut, vaikka tietysti toive olisi, että talousarviossa pysytään. Täällä on tämä peruspalvelun liikelaitoskuntayhtymä, on siellä, niin mä otan sen esille, kun täällä lukoo tällainen kohta, että JIKin oma toiminta on ylittynyt 650 000 ja osia, erikoissairaanhoito on ylittynyt 377 000. Tässä on nyt nähtävästi kunnalla vähän erimoinen laskentatapa kuin JIKison talousarvio, joka on sitten kohtattu tänne ilman kunnan talousarvioon ja sitten tilinpäätös on hyväksytty. Eli kun tässä sanotaan, että JIKin oma toiminta on ylittynyt 650 000, niin JIKin ja ilman kunnan talousarviossa JIKin oma toiminta on ollut 14 959 000, eli vähän alle 15 miljoonaa. Tilinpäätöksessä on 15 346 000, siinä on sellainen vajaa 400 000 ero siinä ylityksessä. Ja se johtuu suoritteiden ylittymisestä 103% ja osia. No mistä se sitten johtuu, niin sitä tuossa tähän meidän talousjohtajan
Ikin talousjohtajan kanssa mietittiin, niin nähtävästi tässä on sellaisia pieniä kirjaamiseroja. Esimerkiksi yksityiseltä ostettava erikoissairaanhoito, niin se on nyt näyttää, että se on mennyt tänne Ikin omahan toimintaan, kun Ik taas omassa tilinpäätöksessä erikoissairaanhoidon kaikki muutkin sairaanhoitopiirin laskutuksen kirjaa sinne erikoissairaanhoitoon. Sitten tässä mainitaan, että erikoissairaanhoito on ylittynyt 377 000. Siitä täytyy todeta, jotta talousarviossa erikoissairaanhoitoon varattiin 13 770 000 ja tilinpäätöksessä siihen on mennyt 15 224 000. Eli se alkuperäiseen talousarvioon erikoissairaanhoidon ylitys on 1 500 000. Ja se on 300 000 vähemmän kuin vuonna 2015. Eli todellisuudessa siinähän kävi niin, että 16 on mennyt vähempi rahaa erikoissairaanhoitoon kuin 15, mutta silti täällä alkuperäiseen talousarvioon verrattuna tuota ylitystä on se 1,5 miljoonaa, koska raami oli -1. No minkä takia tässä on 600, tai niin kuin tuo 377 000, osaltansa selvittää, että lisämäärärahaa on haettu erikoissairaanhoitoon vuoden aikana sellaisen miljoonan verran, mutta sinne jäi sitten vielä tuota ylitystä sen päälle. Minkä takia se ei pidä tilinpäätöksen kanssa tuo yhtä, niin sinne kummitteluun tämä sama asia, tämä yksityiseltä ostettu erikoissairaanhoito. Sanotaanko näin, jotta Ikin oma toiminta, niin se on ylittynyt kumminkin sen 300 000 400 000 ja erikoissairaanhoito, se on tullut todella kalliiksi verrattuna talousarvioon, toki halvemmaksi kuin edelliset vuonna. Sitten myös täällä on sellainen yksityiskohta, että tilaajalautakunnan määrätyt menot on nähtävästi kirjattu tänne tässä nyt sitten Ikin omahan toimintaan, jotta ei tietysti talousarviossa ollut, että se selittää osaltaan yritystä. Se on ehkä selittelyn makua, mutta en malta olla näitä tässä sanomatta, koska on se Ikin johtokunnassa vastuussa näistä yrityksistä, mutta näinhän se, että yritykset siellä johtuu suoritteiden ylittymisestä, erikoissairaanhoidon laskutuksen ylittymisestä. Kiitoksia. Heikki Koski. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja viranhaltijat. Matti lopetti jotenkin sanomalla, että en malta olla sanomatta. Minäkään malta olla sanomatta. Ja ensinnäkin tietysti nuo budjettiylitykset johtuu, mitä Melita on katsonut, niin ihan järkeviä ja hyviä käyttötarkoituksia niillä. Ja näin sanomalla mä puhun itteni pussiin. Nimittäin niin ei saisi olla. Rahaa niihin on kuitenkin mennyt. Elikkä mielestäni peruspulma tässä budjettiyritysten tekemisessä on 2 asiaa. Ensinnäkin ne olisi pitänyt käsitellä tilivuoden aikana, ne olisi pitänyt ennakoida, tehdäänkö niitä vai ei. Ja valtuuston pitäisi päästä päättämään siitä, että tehdäänkö niitä vai ei. Ja tosiaan valtuusto ei ole sitä päättänyt, vaan joutuu toteamaan vaan tapahtuneen tilanteen. Tiedänkö mennään väärin. Ja sitten se vakavampi asia, että kunnalla ei käytännössä ole lisätuloarviota. Meillä on käytännössä lisämenoarvio, mutta harvemmin tässä on tuloarviota käsitelty. Toisin sanoen jostain täällä 2 miljoonan lisämenot, ja tosiaan siellä on sitten kyllä 500 miljoonaa myös lisätuloja, mutta niidenkin erotus on 1,5 miljoonaa, niin se on otettava. Ja kyllä mä pahoin pelkään, että se on yksi selitys siihen, että miksi Ilmajoen kunnan lainamäärä on edellisenä vuosina kasvanut. Se heijastuu sinne. Jostakin se on otettava se puuttuva osuus, mikä menee jälkikäteen sinne menoihin lisätään. Ja tällähän oikeastaan vain ainoa vastaus on siihen, että meidän pitäisi päästä siihen, että nämä budjettiyritykset käsitellään aikaisemmin ja toisaalta vielä enemmän siihen, että viranhaltijat, jotka käytännössä huolehtii asiasta, niin ei tule tekemään niitä budjettiyrityksiä. Tai ainakin tulee siis pyytämään sen luvan, joka nostaa sitä kynnystä. Kiitos. Kiitoksia. No vielä. Matti Talvi. Siitä edellisessä tarkastuslautakunnassa tähän puututtiin jo kanssa, että kun ylitetään ja eikä kysytä lupaa. Se on lainvastainen tilanne.
Nyt tämä tosiaan, tämä nykyinenkin tarkastuslautakunta on näköjään taas siihen vähän kiinnittää huomiota. Ei sitä lakia tarvitse ilmeisesti noudattaa. Se vähän lykä ylinopeuslakia eikä rattijuoputuslakia eikä mitään lakia tarvitse. Laitaan on tarkoitettu rehellisille ihmisille ja luvat. Ei ne muilla tarkoita. Kiitoksia. Hannu Akkanen. No, kiitos puheenjohtaja. Näitä talousarvioyrityksiähän voi tehdä vuodenvaihteen jälkeen vain poikkeustapauksissa. Onko nämä kaikki tässä sitten, nämä on niin pienellä kannalta, että mä en näe tästä yhtään mitään. Mä toivon, että jatkossa niin näitä voitaisiin joskus vähän isommalla kirjoittaa tänne, että näistä saisi jokin selvää. Mutta mä en tiedä, onko nämä kaikki poikkeuksellisia. Näitä ei ole voitu tuoda vuoden 2016 puolella valtuustossa on niistä päättää. Mutta jotenkin tässä nyt mennään niin taas sillä harmaalle alueelle. Kiitoksia. Vielä Juha Männä. Joo, sellainen asia mä kysyisin, että jos on myyty se tai käsityksen mukaan, kun on toi vuokrataloyhtiö myynyt sen kerrostalon. Ja käsitykseni mukaan vuokrataloyhtiö on myös ottanut lisää velkaa ja maksanut kunnalle jotain velkoja. Niin kuinka paljon se parantaa tätä tulosta? Olisiko tämä ilman niitä kauppoja ollut tappiollista? No saanko joku vastuun? Talousjohtaja on ainakin. Tuomikoskella. Puheenjohtaja se perustelukamppaan vuokrataloyhtiön siirretään tulossa. Juha. No kyllä mä sen tiedän, totta kai se siellä kuuluu ollakin. Mutta siis se, että kun se on myyty ja kun heillä on ollut rahaa, niin ovatko he maksaneet kunnalle jotain velkoja viime vuoden lopulla ja ottaneet sitten vuokrataloyhtiölle velkaa? Onko näin käynyt? Tietää. Reetta tietää tähän vastaukseen. Taloustyöryhmässä kysyin tätä asiaa, hallintojohtaja tähän vastasi, että se raha on kassassa, parantamassa kassaa. Miksi se näkyy näissä luvuissa? Taseessa. Seppo. Se ei ole tämä on tuloslaskelma. Selvä. Siis tulokseen tämä ei vaikuta, mutta kassavirta, se näkyy noin 1 000 000 euroa kassaan liikkumatilaa lisää. Se on lainanlyhennystä ja liikkuu siellä tasekirjanpidossa, mutta tulokseenhan se ei suoraan vaikuta. Oikein. Keskustelu päättyy. Ja näin hyväksyttiin ylitykset ja alitukset. Pykälä 32. Määräalan myyminen tilasta Aamukuja 327 EP Kiinteistöt Oy:lle. Ja siinä jahan jääviä sitten EP-läisiä näköjään. 3 kappaletta. Eli siitä Agrimarketin edestä vanhaa tiealuetta myydähän 544 EP Kiinteistöt Oy:lle. Tästä keskustelua Juha Männä. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Kuka tuon omistaa tuon tämän myytävän tiealueen toisella puolella olevan tontin? Onko se kunnan vai kenenkä se on? Onko sitä puretusta rakennuksen? Joo. Se on EP on ostanut sen. Niin, että se on jo. Joo. Okei, se on. Oliko muuta? Näin keskustelu päättyy ja näin ollen kauppa hyväksytty ja myydään. Myydään Plantti EP Kiinteistöt Oy. Pykälä 33. Oli, hyppäsin. Joo. Kunnanjohtaja ja johtajasopimus. Kunnanjohtaja ilmeisesti esteellisenä poistuu paikalta. Siellä on sopimus liitteenä ja hallitus pariinkin otteihin
sorvannut ja nyt esittää sieltä, että kunnanvaltuusto hyväksyy kunnanhallituksen esityksen. Tästä keskustelu päättyy ja näin ollen johtajasopimus on hyväksytty. Mitäs se summi? Joo, seuraava pykälä 34 hallintosäännön uudistaminen on varmaan niin iso pykälä, että meillä menee siinä aikaa jonnin verran, niin käydään kahveilla tässä välissä. Eli se on nyt, tullaan takaisin 7:20 keskeytetään kokous. Mitä?